No niin, hei! Mä oon Sanna Nokka ja mä oon täällä maaseutuelinkeinojen lehtorina täällä Mustialassa. Ja tänne on perustettu tällaiset palkokasvinurmikaistat, jossa kokeillaan erilaisia seoksia. Miten palkokasvinurmet menestyy ja miten ne tuottaa sitten säilörehukuiva-ainetta. Ja nyt tässä kaistalla meillä näissä on kaikissa kaistoissa niin tämmöinen perusnurmiseos. Ja sen lisäksi näihin on lisätty sitten sitä palkokasvia. Ja tässä kaistalla meillä on puna-apilaa sen heinäseoksen lisäksi. Ja sitten tässä viereisellä kaistalla meillä on sinimailansta. Ja kuten näette, tässä on jonkunlainen ero tässä kasvuston korkeudessa nyt, kun tänne sinimailaskasvustoon tulee. Ja tämän sinimailaisen tunnistaa, se nimikin tulee siitä, että tää on tämmöiset siniset kauniit sävyyn kukkaset. Ja nämä mailaset on sellaisia syväjuurisia kasveja ja niillä on myös sitten sitä maan rakennetta parantava vaikutus. Ja nämä on sellaisia nämä mailaset, tänä kesän se tuli todistettu, että nämä tykkää lämpimästä ilmasta, kuumasta suorastaan. Eli nämä on kasvanut täällä todella hyvin, vaikka ne hellejaksot oli niin pitkät. Seuraavalla kaistalla ja tässä pitäisi kasvaa vuohenhernettä. Täällä kasvaa muutamia vuohenherneyksilöitä, mutta tämä ei perustettaessa onnistunut, eli tämä vuohenherne ei menestynyt tässä. Ja nyt sitten tämä kaista oikeastaan sellainen vertailukaista, missä on pelkkää nurmiseosta sitten, koska ne vuohenherneet on aivan yksittäisiä. Tämä on silleen kuvastaa nyt sitten sitä nurmi- tai heinäseosta, missä ei sitä palkokasvia ole. Ja tietysti tässä sitten on tämä sakempi kasvusto taas, niin tässä on sitten nämä molemmat mailaset, eli sini- ja rehumailainen molemmat tässä kaistalla kasvaa sitten sekaisin. No niin, ja tässä kaistalla meillä on nyt sitten erilaisia apiloita, eli on puna-apilaa, aalsikeapilaa ja valkoapilaa siinä heinäseoksessa. Siellä vähän erottuukin noi kukkiapilat nyt tässä jo pikkusen. Niin. Nämä on muuten niitetty nämä kaistat niin heinäkuun, mä katonkin sen, ehkä kannattaa siihen 20. päivä heinäkuuta nämä on niitetty. Eli sen 1,5 kuukautta sitten. Tämmönen kaista, mistä nyt sitten voidaan vertailla näiden eri kasvien kasvua ja miten ne vuosien varrella sitten ne seossuhteet ehkä muuttuu. Ja tämä on 2019 perustettu suojaviljaan ja nyt sitten 2020 on tehty säilörehut ja saatu hyviä tuloksia, eli ne kuiva-ainesadot oli hyviä ja nämä heinät sinällään ei niin kuin ensimmäisessä sadossa heinäkasveja vielä oli, mutta sitten toisessa ja kolmannessa sadossa alkoi nämä palkokasvit sitten olla niin kuin valtakasvina. Ja nyt sitten silloin 2020 päästiin nämä parhaimmat kaistat oli lähellä 10 000 kuiva-ainekiloa satotasoltaan, eli se on tosi hyvä se sato ollut, ja näitä ei tosiaan ole lannoitettu ollenkaan, että nämä on sille ihan sitten sillä biologisella typensidonnalla kasvaneet. Ja tänä vuonna on nyt 2 satoa korjattu ja näyttää, että tänä vuonnakin sitten päästään kyllä koviin satoihin. Eli jos tässä nyt vähän katsotaan, että mitkä parhaiten on tänä vuonna menestynyt nämä mailaskaistat, eli rehumailaskaista, sinimailaskaista ja sitten se, missä on molemmat mailaset, niin niistä on tähän mennessä jo siitä parhaasta kaistasta kertynyt 8000 kuiva-ainekiloa ja nyt sitten on vielä se 3. sato korjaamatta, eli sieltä sitten se kuiva-ainesato tulee varmasti olemaan sitten se 10 000 tulee täyteen. Ja sitten tässä nyt sitten tätä sinimailasta on, eli jos joku haluaa näitä pongailla, niin tuolta vaikka muualtakin pelloilta, niin sinimailisen tunnistaa tästä sinisestä kukkasesta ja rehumailaisessa on taas keltainen kukkanen. Apilat varmaan aika moni tunnistaakin. Sitten näistä vielä sen verran
vois sanoa, että nyt kun näistä säilörehua on tehty niin sitten olisi tietysti mielenkiintoista selvittää tulevaisuudessa, miten ne tuolla ruokinnassa toimii. Eli nyt kun niitä on syötetty ja niiltä aikajaksolta on olemassa tulokset, niin varmasti sitten opinnäytetöiden ja muiden kautta pystytään sitä sitten tutkimaan, että miten nämä ruokinnassa toimii nämä erilaiset seokset. Sitten jos me mietitään kestävän tuotannon näkökulmasta tätä, niin näillä monipuolisilla lajikeseoksilla niin voidaan turvata sitä rehun saantia sillä tavalla, tai varmistaa sitä, että saadaan joka vuosi riittävästi säilörehua tilalla korjattua. Niin kuin sanoin niin tuossa mailaset kestää kuumaa ja ne kestää myös kuivuutta, koska niillä on ne pitkät juuret, millä ne ylettyy sen kosteuteen, ja sitten ne tuo myös sitä satomassaa sinne käyttöön. Eli nyt kun meillä ihan selkeästi nämä kesät on niin kuin enemmän mennyt tällaisiin äärisäihin, eli on kuivaa ja on kuumaa ja sitten taas voi olla tosi märkää, niin sitten kun on erilaisia kasveja erilaisilla lohkoilla ja mietitään yleensäkin, että mitkä kasvit sopii millekin lohkoon, niin pystytään niin kuin sillä tavalla turvaamaan se oman tilan karkearehun riittävyys, koska se on kuitenkin kaikkien niin kuin nautojen ruokinnan perusta, että se karkearehu on hyvälaatuista ja sitä on vapaasti tarjolla, niin siitä lähtee rakentumaan sitten se ruokinta, ja se on myös kestävää ruokintaa, koska nauta on märehtiä ja käyttää hyväkseen ne säilörehun energiat parhaiten.